28. päivä elokuuta vuonna 1963 Martin Luther King piti kuuluisan puheensa siitä, miten hänellä on riittävä määrä yöunta per vuorokausi tai jotain. Siitä on vierähtänyt 60 vuotta. Hänen toiveenaan aikanaan oli se, että ihmisiä ei kohdeltaisi heidän ihonvärinsä, vaan heidän luonteensa perusteella. Pitkälti asiat ovat paljon edenneet 60 vuodessa. Nykyäänkin Suomessa ollaan tilanteessa, jossa tasa-arvo on niin pitkällä, että jos arvokonservatiivia, persua tai kokkaria moittii heidän karaktääristään, luonteestaan, mielipiteistään ja arvoistaan, niin he selittävät, miten kaikki johtuu heidän ihonväristään ja sukupuolestaan. Näin taas valkoista miestä sorretaan. Samanaikaisesti elokuu on vähän tämmöinen syksyinen, kovasti rupeaa sateita olemaan ja on muutenkin syksyinen meininki. Ja sen vuoksi on ajanmukaista kysyä, että oletko miettinyt, että miten pakastat hillosi? Viittaan tässä luonnollisesti Fagerströmin saamaan voimakkaaseen kritiikkiin. Hänen ympärillään on käyty niin sanotusti keskusteluja. Tässä lähtökimmokkeena on ollut se, että häntä on haastateltu lehdissä. Ja tässä yhteydessä hän on nostanut esiin oikeistolaisia arvojaan, jotka näkyvät esimerkiksi siinä, että hänen mielestään köyhiltä tuleekin leikata eikä rikkailta. Eli tässä on tämmöinen jännä teoria ihmispsykologiasta, missä köyhät tottelee keppiä ja rikkaat tottelee porkkanaa. Jännä juttu, kun rikkaat päättää näin, niin asiat menee noin päin. Ehkä jos köyhät saisivat päättää, niin asiat olisivat toisinpäin ja se kepin ja porkkanan määrä kääntyisi. Tai sitten ei. Näyttää siltä, että esimerkiksi kommunistisissa paikoissa kaikki saavat keppiä. No se on sentään tasapuolista, kun kaikkia rangaista. Lähemmäs vaatuomolivat osuukin. Mutta joka tapauksessa tämä keskustelu herätti sitten moitetta siitä, että voi, kun nyt ei oltukaan hänelle joku tämmöinen PR-osasto, vaan lehtimies ihan oikeasti tekee lehtimiestyötä ja kysyy tiukkoja kysymyksiä. Ja haastattelun lopputuloksena tulee tiukka uutisjuttu, missä ollaan muutakin kuin täysin 100% myötäsukaisia. Tätä täydensi luonnollisesti myös se, että hänen tapansa johtaa yritystä on hyvin mielenkiintoinen, eli selvästi me nähdään, että tämmöisistä hyvinkin erikoisista tavoista potkiminen on hänelle niin ilmiselvää, että hän ei sitä oikein edes ymmärrä hävetä, että tämmöisiä juttuja vaan lehtiin pitää saada. Ja tämä kulma tässä keskustelussa on mielestäni kiintoisaa, koska tämä nostaa esiin sen teeman, että ketä arvostetaan. Tässä nähdään se, että hän on menestynyt yrittäjä ja tämä status antaa hänelle ties minkä näköisiä etuuksia ja hän saa sitten oikeistopoliittisin mielipitein ja varakkuutensa vuoksi tehdä ja sanoa aika paljon vapaasti kaiken näköisiä asioita ilman, että siitä saa mitään vastaan sanoa, koska tässä on sellaisesti kunnollinen ihminen. Ja tämä herättää niitä mielenkiintoisia kysymyksiä aina siitä, että kuka on se oikea rahan ansaitsija, ja tähän näkyy nykyaikana, että jos me mietitään tämmöistä oikeistolaista keskustelutematiikkaa, niin monestihan se on just se, että sellaisia humanistisiin juttuihin taas humputellaan rahaa, hyi, ihan turhaa, ei tämmöisistä asioista saa tienata rahaa. Filosofien täytyy mennä kääntämään purilaisia, kuo hauska vitsi. Ai, paras läppä ikinä. Et se, mistä saa rahan, niin se on ansaittua rahaa ja näin ollen erinäköiset tämmöiset Jari Sarasvuot ja muut tämmöiset filosofihöpöttelijät, jotka menevät ja tekevät sen filosofiahöpöttelyn yritysmaailmaa kupaten sillä, että siellä pidetään näitä niin sanotusti turhia seminaareja. Niin ne ovat rahansa ansainneet, kun ne ovat niin paljon ansainneet rahaa ja tämä on parempaa ja oikeampaa rahaa. Mutta anna olla sitten, jos me huomataankin, että hetkinen, joku tienaa OnlyFansilla.
Ja tämä on mielenkiintoinen, että minkä takia se yhtäkkiä kääntyy, että siinä vaiheessa ruvetaan puhumaan siitä taidosta ja osaamisesta, kun oikeasti ne yrityskonsultit tunnetusti menee ja tienaa sillä, että ne puhuu höpöjä. Ne puhuu höpömpiä kuin mikään mannermainen filosofi missään ikinä, mikä on aika höpösti, kun multa kysytään ja kaikilta kysytään ja miksei kysyttäisi. Ja tämä tavallaan nostaa esiin sen, että minkä takia aina tietyissä kysymyksissä se ansaitseminen on se, että mitä saa viivan alle, että se, että sä tienaat hyvin, niin se tarkoittaa sitä, että sä olet hyväksi ja hyödyksi yhteiskunnalle. Malli joku jääkiekkotähti, joka ei osaa edes omaa kahvia hakea. Että ne on ansainnut ne rahat. Mutta sitten toisaalta, jos sä ansaitset rahaa, niin sitten se yhtäkkiä tuleekin se, että miksi et mene filosofiksi. Was you okay with selling like your nudes online? Yeah, absolutely. Why? And like, do you think the money that you make from that translates to any sort of intelligence or skill, or are you like, do you accept the fact that you have no skill and maybe lack a lot of intelligence, which is why you had to go down that path? That is not on that path. I have a degree. A degree in what? Philosophy. Oh. Philosophy and architecture. I could go onto grad school and become a lawyer if I wanted to. So what's a good point? You could have become a very well-respected lawyer, had a good career. What do you think your kids are going to think when they said, oh, my mom had two options? They could have been a philosopher and a lawyer who made a lot of money, but they decided to be an online whore. Nämä on erittäin, erittäin syviä ja hyviä kysymyksiä. Näitä pitää miettiä. Mutta luonnollisesti tämä kohu ei jäänyt tähän. Nimittäin toinen kynnys tähän keskusteluun tuli siitä, että tässä hommelissa näyttäytyi tämmöisiä hyvin erikoisia sävyjä. Eli ensinnäkin tämä Fagerström kertoi, että hän oli lapsena ja nuorena ollut köyhä ja hän oli jäänyt paitsi erinäköisistä asioista, niin hän oli varastellut erinäköisiä meikkituotteita ja muita tällaisia. Ja tätä hän sitten puolustettiin, että hän oli lapsi ja sillä sitten, että no niin, nyt tämä nyt on menneisyyttä ja muutenkin. Ja mä opin tästä sen, että nykyisen arvokonservatiivin silmään on ymmärrettävämpää, jos joku varastaa meikkejä ja merkkivaatteita, kuin se, että joku varastaa leipää. Ja tämä ehkä jotenkin heijastaa sitä, mikä itsellänikin oli vartijana, että meillä kerran jäi kiinni semmoinen hyvävarainen keski-ikäinen täti, jolla oli jotain malliin 3000 euron edestä tavaraa päällä. Et niin paljon hän yritti varastaa, ja kun mä hänet nappasin kiinni, niin hän oli sitä mieltä, että mitä sä niinku perseilet, eikö sä ymmärrä, että ne pultsarit se varastaa. Mutta kun ne pultsarit varastaa sen malliin, sen HK-makkarapaketin A3 euroa tai jotain, niin tätikulta, miltäisin nappaamaan 1000 semmoista spurgua, kun mä tappaan yhden sun kaltaisen. Ja nämä on tällaisia hyvin jänniä efektejä, mitä tulee. Ja ehkä se, että joku varastaa meikkejä ja merkkivaatteita, niin se on tällaista parempaa varastamista, se on tällaista luksusvarastamista, se on hyväksyttävämpää kuin nälkänsä varastaminen tai jotain. Että köyhien tulee ymmärtää paikkansa ja työllistyä, kun taas sitten rikas ihminen, joka verotuksen riistämänä vähän ottaa takaisin valtionsa varastamia rahoja, niin se on jotenkin parempaa ja muuta tällaista. Se niin kuin ehkä heijastaa jotain tällaista tai sitten ei. Mutta oli hyvin mielenkiintoinen, että hän sai yllättävän paljon tukea, että no niin, tämä nyt on ihan ymmärrettävä. Ottaa huomioon, että itse olen köyhästä perheestä, enkä ainakaan silloin köyhempänä niin varastanut yhtään mitään mistään ikinä. No ei vain, koska minä olen itse asiassa hämmentävän rehellinen kaveri ollut, että mulla on kyllä kyvyt varastamiseen, mutta mä en ole käyttänyt niitä niin sanotusti pahaan. Mutta tietenkin tämä tämmöinen menneisyydessä tapahtunut kauppanäpistely on eri asia. Luonnollisesti meidän on pakko puhua näistä hilloista. Sillä kun meillä nyt on tässä tällainen oikeistolainen kaveri, joka on päässyt hyvän syrjään kiinni erinäköisillä tällaisilla asuntojutuilla, mitkä eivät liity hänen omiin tienesteihinsä. Ja sitten siellä on ollut tämmöinen pakaste, josta löytyy tämmöisiä erikoisia rullia. Ja nimenomaan hänen puolisonsa portsarikaudelta. Sanotaan, että mä oon ollut turvallisuusalalla töissä. Jos joku käärii tämmöiset pakastimet täyteen rahaa, niin niillä hommilla. Niin se on ihan yhtä jorkevaa kuin se, että joku tyyppi selittää, että hän on työltään kadun lakasia ja hän vaan niin kuin tienaa tämmöisen miljoonatalon, ökytalon kerran vuodessa sillä, että hän niin ahkerasti lakasee niitä kaupungin katuja kaupungin palkkalistalla. Sä oot silleen,
tässä paiskahtaa joltain muulta, eli kun tämä kaveri on tosiaan aikaisemmin jo kirjoittanut tämmöisen kirjan, mikä ei ole kiinnostanut ketään, ja sen takia kukaan ei ole tähän aikaisemmin tarttunut, että vasta siinä vaiheessa, kun kaveri lähtee vittuilemaan köyhille, niin joku on silleen, ai, mitähän täältä löytyy tämän kaverin taustoilta, ja sitten siinä vaiheessa käydään vähän kirjoja läpi, ja simsalabim, sieltä löytyy tämmöinen ihmeellinen pakastearkkuusetelirulla juttu. Niin tämä on varmaan sellainen, että se hetki on vähän semmoinen, kun on Better Call Saulissa siinä vaiheessa, kun täällä kaveri pyytää poliisit apuun sen takia, että hänen baseball-korttejaan on viety. As I'm glad you like my car, but I think we're looking through the wrong end of the telescope here. You know, the priority is my baseball cards. Of course. Et kaveri on tosiaan siis semmoinen taustatuksena, että se on varastellut pomoltaan erinäköisiä tämmöisiä kemiallisia aineksia, millä saa hurlumheitä vähän päälle, ja hän on myynyt niitä jengiläisille. Sitten yksi niistä jengiläisistä selvittää, että kuka se on ja missä se asuu, ja käy sit ryöstämässä sitä. Niin sit se pyytää poliisit apuun etsimään niitä baseball-kortteja. Sitten sieltä tulee se keskustelu, että hei, millä sun tienesteillä onkaan tommosia autoja tossa pihassa ja näin edespäin. Vähän tämmönen hetki siinä tulee. They are very dedicated to finding this thief. Since you're new to this, let me explain it to you. They've invited you on a fishing trip. What's that? A fishing trip? Those cops have no interest in helping you get your cards back. You're obviously under suspicion. There was nothing there for them to see. I refer you to our previous conversation and this blinking neon sign of a vehicle that says drug dealer. They suspect you. They will get you in there, pretend to be your friend, lull you into a false sense of security, and then they will sweat you. Mut luonnollisesti meillähän oli Twitterin kadonneessa maailmassa kaikki jännittäviä juttuja, kuten esimerkiksi minua koulukiusataan, kun ihmiset kritisoi Twitterissä, ja sitten siellä oli puheita siitä, että mitään ei ole tapahtunut, mutta rikos on vanhentunut. Mitään en ole tehnyt, mutta rikos on vanhentunut, mikä on siis mun mielestä ihan hauska heittona. Itsellänikin on toki siis standardivastauksena se, että jos joku syyttää mua pahasta, niin mä oon silleen, että mitään en ole tehnyt, kukaan ei nähnyt minua, ette voi todistaa mitään. Mun ei tarvi edes tietää, mitä multa kysytään. Mulla on ollut toi hokema lukiosta asti käytössä. It's a joke. Mutta samanaikaisesti sus af. Et jos näitä heittää julkisuuteen, niin kyllä sä tiedät, tai sun pitäisi tietää, että mitä siitä seuraa samanaikaisesti. Mutta tässä on vähän tämmösiä Better Call Saul-makuja. Ja sit sen jälkeen, kun sulla on tämmönen tausta ja sit sulla on tämmönen kirja, missä kerrotaan siitä, että miten tämä Jungle Juice Baari on saatu pystyyn, niin siellä sitten lainataan välistä näitä setelirullia sieltä portsarirahoista, niin sulla on vähän sellainen olo, että olisikohan ne sittenkin katsonut sen Better Call Saulin sijaan Breaking Badia, koska siellähän tosiaan tämä Saul Goodman antaa sen ohjeen, mikä on hauska, koska siis on paljon tällaisia machomiehiä, jotka niinku pilkkaa sitä, että miten absurdi kafkamainen maailma tässä Saul Goodmanin jutussa on. Mutta oikeasti, it's not kafkaesque. Se on semmoinen, että käytännössä siinä on se ohje. Jos nämä kaverit olisi niellyt sen niiden maskuliinisuus, macho bullshitin ja kuunnellut sitä, paljon vähemmällä olisivat päässeet. Hey, look. Here's you, right? Pinkman, get it? Okay. Here's your cash. You're out on the town. Yeah, you're partying hardy, you're knocking boots with the chicky babes, and oh, who's this? It's the tax man, and he's looking at you. Now, what does he see? He sees a young fella with a big fancy house, unlimited cash supply, and no job. Now, what is the conclusion the tax man makes? I'm a drug dealer. Wrong, million times worse. You're a tax cheat. What do? They take every penny, and you go in the can for felony tax evasion. Ouch! What was your mistake? You didn't launder your money. Now, you give me your money, okay? That's called placement. Hand me that little thing, Ben. This is the nail salon, right? I take your dirty money, and I slip it into the salon's nice, clean cash flow. That's called layering. Final step, integration. The revenues from the salon go to the owner. That's you. Your filthy drug money
has been transformed into nice, clean, taxable income brought to you by a savvy investment in a thriving business. Et näin nämä hommat pitää hoitaa. Mutta ei. Mutta toisaalta sitten samanaikaisesti ne on ehkä unohtanut sen Better Call Saulin, kun se on niin hidastempoinen ja mun mielestä paljon parempi sarja kuin se Breaking Bad, mutta Breaking Bad on vauhdikas ja siinä on tämmöinen absurdi kohta, niin ehkä joku on ottanut siitä jotain opikseen tai sitten ei, en tiedä, mutta onhan se vähän susa, pakko sanoa, että jokainen on luonnollisesti syytön siihen asti, kunnes on niin kuin poliisitutkinnat ja muut niin pitkällä, että voidaan sanoa, että no niin, nyt ollaan jo niin kuin todennäköisin syin liikenteessä, mutta kyllähän toi vähän silleen haiskahtaa. Mutta tietenkin kun me puhutaan haiskahtamisesta, niin me ei voida jäädä tähän, koska tämä hommahan rupesi tämän jälkeen haiskahtaa vielä enemmän. Koska kyllähän me tiedetään, mitä sä teet siinä vaiheessa, kun sä jäät kiinni siitä, että sulla on tämmöinen turvallisuusalan business, missä sulla on ollut tällaisia epämääräisiä setelirullia jossain pakkasessa, ettei pankkitilillä vaussa. Ja näihin pyörittelyihin sitten nousee kohuja ja muita, niin että sä lähdet sitten ihan hirveästi uhkaile tai muuta vastaavaa, koska sä ymmärrät sen, että sulla on tämmöinen talousrikollispuoli, johon yhdistyy turvallisuusala ja muu, ja sit sä rupeat sen jälkeen uhkailemaan sun kriitikoita väkivallalla, niin onhan siinä vähän semmoinen kapiish-meininki, että et välttämättä niinku ole niinku järkevin mahdollinen viestintästrategia tämä. Ja tähän tietenkin se, että jos on niinku köyhistä oloista nouseita ihmisiä, jotka on, sanotaanko, harrastaneet myöskin rahaa vasemmalla kädellä tienaamista, niin niissä piireissä sun pitää ärhennellä tietyllä tavalla. Mutta sit sun täytyy ymmärtää se viestinnän konteksti. Se konteksti ei niinku ensinnäkään ole kirjallinen muoto jossain yksityisviehteessä poliitikoille. Ja se konteksti ei ole se, että julkinen keskustelu yleisessä keskustelujutussa Twitterissä. Ja se on oikeastaan aika hupasaakin, että miten Suomessa eletään niin eri konteksteissa, että moni varmaan ihmettelee, että miten joku voi tuollaista ärhentelyjuttua tulla ja tuottaa, mutta mä tavallaan tiedän sen, että on aika paljonkin tämmöistä, sanotaanko, vähemmän toimeen tulevaa osaa meidän yhteiskunnassa, joilla toi tuommoinen tappouhkailu on vähän niin kuin sanoisi hyvää päivää, se kuuluu vähän niin kuin kuvio. Ja se konteksti on silloin se, siinä on aina se backing up. Ja se, sitä ei voi unohtaa. Et kun sä olet tuollaisessa kontekstissa, missä tuo ärhentely on järkevää, it's always back up. Sulla ei ole sitä vaihtoehtoa kuin tyhjä uhkaus. Järkevien ja maltillisten ihmisten piirissähän se uhkaus voi olla vaan semmoinen, se on vaan sana ja se on vaan rehentelyä ja se on vaan puhetta netissä, että sen teon ja puheen välille rakennetaan iso tämmöinen ero ja kuilu. Mutta nämä ei eläkään enää maineella, vaan nämä elää rahapussilla. Ja se kulttuuriero on tosi dramaattinen ja vaikeasti selitettävissä, koska oikeasti se on samanaikaisesti niin, että kun siellä alemmissa portaissa saattaa olla välttämättömyys, niin noissa ylemmissä portaissa se rupeaa jossain vaiheessa kusemaan nilkoille, niin kuin nyt on tässä sitten käynyt luonnollisesti. Eli mä takaan sen, että tämä ulostulo ei ole ollut hyväksi näiden ihmisten bisneksille, jos ne on ollut siis laillisia bisneksiä ja muita, että nimenomaan tällainen laillinen bisneshän kärsii voimakkaasti tällaisesta viestinnästä, ja se on vikaratkaisu ja muuta vastaavaa tyhmää. Mutta samalla me nähdään, että meillä on Suomessa sellainen kulttuuri, missä oikeistolainen saa tehdä ihan mitä tahansa, ja sitten siinä vaiheessa se uhkailee, niin tällaisista ei nyt saa puhua, että vaan lietsoo sitä kuilua. Sori, se kuilu on lietsottu siinä vaiheessa, kun se oli se poliittinen epäkorrektius ja vassarin itku. Mikä se olisi hauska, koska siis mähän sain vihasta palautetta, mä sanoin, että persujen itku on kauneinta musiikkia. Ja se oli se, mitä väkivalta uhkailua, vaan. Mä oon silleen, että eikö sä oo seurannut memetiikkaa? Se on Jussi Halla-aho henkistä meininkiä, se vassareitten kyynäljuttu. Se on ihan normaali konservatiivista juttua. Ja se on oikeastaan aika jännäkin, että kun sä käännät sen toisinpäin, että se ei olekaan vassarin itku, joka on kauneita musiikkia, vaan persuitku, niin ne ihmiset kokee sen väkivaltauhkaukseksi välittömästi. Mikä kertoo vähän siitä, mikä on se viesti silloin, kun ne itse esittää sitä. Herättää tällaisia pieniä kysymyksiä.
Ja siinä vaiheessa ei tavallaan auta tulee pyömykkä piiska, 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 piiska. Ja nämä on vaan tarjouksia, ehdotuksia, pyyntöjä. Onko ne semmoisia tarjouksia, pyyntöjä, joista voi kieltäytyäkin? That's the question. So you want me to buy this place so I can pay taxes? I'm a criminal, yo. Yeah, and if you want to stay a criminal and not become, say, a convict, then maybe you should grow up and listen to your lawyer. Ja ihan tähän loppuun haluan vielä sanoa sen, että kun me mietitään tähän uhitteluaan, niin tässä uhittelussa on noussut esiin tämä tämmöinen typo. Itse huomautan toki, että tämä on hieman eri asia kehottaa ihmisiä tappamaan itsensä, kun että uhkaa tappaa heidät. Ja näin, mutta samalla mä näen, että se typotat ton itsemurhaan kehottamisen tuollaisella tavalla, niin siitä uhkauksesta tulee jotenkin hämmentävän eksistentiaalinen, ja mä en tiedä, että muuttuuko se yhtään sen vähemmän pelottavaksi, koska niin kuin, let's face it, tuossa muodossa, jos se ei olisi typo, niin mieleen tulee Arno Dorian Assassin's Creed Unitystä, se kuuluisa Creed is a warning. The creed of the Assassin Brotherhood teaches us that nothing is forbidden to us. Once I thought that meant we were free to do as we would, to pursue our ideals no matter the cost. I understand now. Not a grant of permission, the creed is a warning. Tätä meidän kaikkien kannattaa varmaan miettiä. No higher power sits in judgment of us. No supreme being watches to punish us for our sins. In the end, only we ourselves can guard against our obsessions. Only we can decide whether the road we walk carries too high a toll.